Aika ajoin minulta kysytään, miksi tutkin sotaa. Tähän kysymykseen on monta vastausta ja monta syytä. Sota on ilmiönä vanhan antiikin Rooman Janusjumalan tapaan monikasvoinen ja monin tavoin ristiriitainen ilmiö. Sota muodostaa ihmiskunnan suurimman draaman. Se on elämän ja kuoleman kysymys, joka rakentaa, rikkoo ja tuhoaa valtioita ja kansakuntia. Sodassa ilmenee myös ihmisyyden parhaimmat ja pahimmat piirteet. Ihminen sodassa voi ilmaista suurta solidaarisuutta, samaan aikaan myös hirveää julmuutta. Sodalla on myös ollut valtava merkitys ihmiskunnan historiaan ja miten se on muovautunut. Ja jotkut jopa väittää, että ihmiskunnan historia on oikeastaan sodan historiaa. Sota on johtanut merkittäviin tieteellisiin keksintöihin. Se on johtanut poliittisiin, yhteiskunnallisiin, taloudellisiin ja kulttuurisiin mullistuksiin. Kaikilla tällä on kuitenkin ollut valtava inhimillinen hinta. Sota silpoo ihmisruumiita, se silpoo ihmismieliä, se silpoo ihmiskohtaloita. Sota ei tietysti myöskään ole halpaa. Vuonna 2024 sotilasmenoihin käytettiin yli $2,7 biljoonaa. Jos ei biljoonan lukuna tuttu, niin biljoonassa on 12 nollaa. Ja tämä summa vastaa noin 300-kertaisesti Suomen valtion vuosibudjettia. Ja tämä on tietysti resursseja, mitkä voisi ehkä tuottavammin pistää johonkin aivan muuhun kuin sotaan ja siihen varautumiseen. Sota on kaiken kaikkiaan niin merkittävä ilmiö, että meillä ei yksinkertaisesti ole varaa olla ymmärtämättä sitä. Ymmärtämällä sotaa me ymmärretään samalla myös rauhaa. Ja rauhaa siis pidetään usein tänä kolikon kääntöpuolena, toisella puolella rauha, jos ole rauha on sota. Me ymmärretään sodan kautta myös yhteiskuntien kehitystä. Ja mä väittäisin, että me ymmärretään myös ihmisyyttä itseään. Kaiken tämän takia sodasta on kirjoitettu kauan, ja oikeastaan sitä on kirjoitettu melkein 3000 vuotta. Mikä oli ensimmäinen kirja, tai ensimmäinen säilynyt kirja, mikä on ilmestynyt ja joka käsittelee sotaa? No se on noin 700 vuotta sitten ilmestynyt Homeroksen Ilias. Tästä huolimatta, että me ollaan sodasta kirjoitettu paljon, me ollaan ajateltu paljon sotaa, me puhutaan hirveän paljon sodasta, niin meillä on hirveän paljon opittavaa myös siitä. Ja tätä alleviivaa se, että mitä tulee tieteellisen ajattelun sodasta, niin voidaan väittää, että se oikeastaan alkoi vasta 1800-luvun aikana, eli noin 200 vuotta sitten. Minun nimeni on Ilmari Käihkö ja olen valtiopalkittu sotatieteilijä. Tämä on ensimmäinen osa sodan teoria luentosarjaa, jonka on kustantanut Tieteen tiedotus ry ja joka on toteutettu Helsingin yliopiston valtiotieteellisessä tiedekunnassa. Tämä luentosarja on suunnattu kaikelle kansalle, joten sen seuraamiseen riittää uteliaisuus, yleissivistys, ennen kaikkea avoin mieli. Tämän ensimmäisen sotateoriaa käsittelevä luento, se on jaettu 3 osaan. Ensimmäisessä osassa me puhutaan siitä, että mitä sotateoria ylipäätänsä on. Toisessa osassa me puhutaan siitä, että miten sotateoria eroaa sotaan keskittyvistä ajatuksista ja miksi sotateoria on ylipäätänsä tärkeää. Luennon 3. osassa käydään nopeasti läpi tämän koko luentosarjan rakenne, keskeiset teokset ja mikä sen historia on ollut. Pidemmittä puheitta, tervetuloa mukaan. Mitä sodan teoria sitten on? Sodan teoria voidaan määrittää kriittiseksi ja systemaattiseksi sodan ja sodankäynnin pohtimiseksi. Tässä mennään perinteinen jako, mitä tulee sodankäynnin ajatteluun. Itse sotaa ja sen eri ulottuvuuksia ovat yleensä pohtineet filosofit ja historioitsijat. Ja sitten tämä käytännöllisempi sodankäynti, se on jäänyt sodankäynnistä vastaaville ammattiupseereille. Ja tässä siis on tällainen painotusero siinä, että sotilasammattilaiset he on aika kapeasti pohtineet sotahistoriaa, taktiikkaa, teknologiaa ja tällaisia sotaa johtavia suuria miehiä. Ja nyt voisi sitten vaikka jokainen itse miettiä, että kuinka paljon kirjoja Suomessa ollaan kirjoitettu Mannerheimista ja muista sotajohtajista. Tästä perinteisestä jaosta sota ja sodankäynti juontuu myös osittain tällainen jako sotateoriaan ja sotataitoon, missä toinen on ehkä tämmöinen filosofisempi,
toinen se käytännönläheisempi. Kuten sanottu, niin sotaa alettiin systemaattisesti ja kriittisemmin pohtia silloin 1800-luvulla, niin oikeastaan nykyaikainen länsimainen sotatiede voidaan jäljittää brittiyliopistoihin toisen maailmansodan jälkeen. Ja tähän on tietysti syynä se, että ensimmäinen maailmansota oli viimeistään osoittanut, että tämmöinen kapea perinteinen sodan ajattelu, se ei enää riittänyt. Sodasta oli tullut totaalista, jolloin se rupesi koskettamaan koko yhteiskuntaa aivan eri tavalla. Ja tämmöinen perinteinen sotataito, mikä siis keskittyi taistelujen voittamiseen, niin sillä ei enää voitettu sotia. Eli täällä oli myös todella suuri tarve sitten laajentaa tätä ajattelua. Mitä se sitten tarkoitti, kun siviilit, no tietysti toisen maailmansodan jälkeen moni siviili oli palvellut sodassa ja taistellut sodassa. Kun siviilit alkoi sitten pohtimaan sotaa, niin siitähän tuli sitten akateemisesti syvällisempää. Siinä ruvettiin käyttämään tieteellisiä metodeja ja siitä tuli ennen kaikkea poikkitieteellistä. Koska, ja tämä on se, minkä takia sota on mielenkiintoinen ilmiö, sota on vaikea tyhjentävästi ymmärtää ja se vaatii viime kädessä poikkitieteellistä lähestymistapaa. Me voidaan lähestyä sitä hirveän monen tieteen kautta, jolloin me päädytään mielenkiintoisiin ja mä sanoisin toiseen täydentäviin vastauksiin. Tämä totaalinen sota tietysti merkitsi sitä, että kun yhteiskunta tuli yhä enemmän osaksi sotaa, niin silloin ruvettiin ymmärtämään, että sota ja yhteiskunta vaikuttaa toisensa vastavuoroisesti. Ja tämä on kantava ajatus varsinkin tällaisessa brittiläisessä sotatieteessä, jolloin ruvettiin puhumaan nyt kylmän sodan aikana sodasta ja yhteiskunnasta ja niiden suhteesta. No myöhemmin ollaan sitten puhuttu sodasta yhteiskunnassa, eli siis ne ei ole välttämättä rinnakkain, vaan että se sota on osa sitä yhteiskuntaa, se ilmentää yhteiskunnallisia asioita, poliittisia asioita ja muita vallitsevia asioita. Mutta että ne ei ole rinnakkaisia, vaan että sota löytyy sieltä yhteiskunnan sisältä. Ja tietysti kun vastapuolella on vähintään yksi yhteiskunta, niin sielläkin tilanne on sama, jolloin me puhutaan yhteiskuntien välisistä asioista. Tämä totaalinen sota, kuten sanoin, niin silloin hävisi tällainen ero asevoimien ja kansan välillä. Tämä ainakin se uhkasi sitä. Ja kansa osallistui sotaan, mutta siitä tuli myös sodankäynnin kohde. Ja tähän me nähdään varsinkin toisessa maailmansodassa, kun joillain sotakäyvillä valtioilla oli sitten tavoitteena tuhota kokonaisia kansoja, joita he pitivät sitten alempiarvoisina. Toisen maailmansodan jälkeen tietysti tämä kansan ja asevoimien ero hämärtyi entisestään ja syy oli tietysti ydinaseet. Massatuhoaseita oltiin siis tietysti käytetty, niitä oli ollut olemassa aikaisemmin, mutta vaikka taistelukaasuja, jotka ei välttämättä itse asiassa olleet ihan niin tappavia ensimmäisessä maailmansodassa, niin niitähän käytettiin rintamille, ei niitä käytetty siviilikohteita vastaan suoraan. Kun taas sitten ydinase, niin ei se katso, kuka sen uhriksi joutuu. Ja valtaosa nyt ihmisistä, jotka kuolee ydinaseiskuissa, todennäköisesti on siviilejä, eivätkä sotilaita. Kylmän sodan aikana ruvettiin sotateoriassa pohtimaan näitä ydinaseiden pelotevaikutusta. Se oli silloin kantava teema. Ei pohdittu hirveästi silloin sodan käyntiä itseään. Sitten pohdittiin myös sitä, että voidaanko tällaista rajattua ydinsodankäyntiä käydä. Ja vastaus oli tietysti se, että todennäköisesti ei. Kolmas kysymys sitten oli se, että jos tämä pahin tapahtuu, niin miten me voidaanko me ylipäätänsä selviytyä tästä. Ja kaikki nämä oli sellaisia kysymyksiä, mitkä tietysti vaati sitä laajempaa näkökantaa. Ja tämä myös tavallaan sysäsi sotatieteellistä ajattelua pois sotilasammattilaisilta, koska eihän heilläkään ollut sen parempaa käsitystä ydinaseista kuin kellään muullakaan, toisin kuin sitten tämmöistä perinteistä sodankäyntiä. Et siinähän sotilasammattilaiset vastaa siitä, mutta ydinaseiden suhteen niin uusi asia, kellään ei ollut kokemusta. No, yliopistot oli nopeampia ja otti sitä tilaa sitten siitä. Mutta kaiken tämän myötä niin sodan teoria, se on muuttunut tällaisesta kapeasta sodankäynnin taidosta paljon laajemmaksi. Ja se on ehkä tämä näkemys, mitä itse edustan ja mitä nyt sitten painotetaan tälläkin luentosarjalla. Tietysti
kaikki nyt tällä luentosarjalla esitetyt ajatukset sodan teoriasta, nämä on ihan peruskauraa kaikille akateemisen sotilaskoulutuksen saaneille. Sodan teoria, sehän siis muodostaa perustan akateemiselle sotilaskoulutukselle, mikä siis me nähdään nyt oikeastaan kaikissa länsimaissa. No, kuten sanottu, tämä on aika tuore ilmiö. Tämmöinen akatemisointi, niin se voidaan jäljittää sen alkuisen 1800-luvulle, mutta oikeastaan 2000-luvulla me nähdään tätä. Ja vaikka eri eurooppalaisissa valtioissa, niin akatemisointi on mennyt eri tahtia. Eli joissain maissa sitten upseerikoulutus, sotilaskoulutus on huomattavasti akateemisempi kuin muissa maissa. Se on oikeastaan 1800-luvulla, niin silloin vasta alettiin Euroopassa luopua ajatuksesta, että upseerit eivät ole luonnollisesti yhteiskuntien johtajia niin rauhan kuin sodankin aikana. Ja silloinhan siis ymmärrettiin, että tietynlainen meritokratia, se on aika hyvä asia sodassa. Ja tämä meritokratia vaan siis tarkoittaa sitä, että me sen avulla voidaan saada oikeat ihmiset oikealle paikoille. Eli siis kykenevimmät ihmiset niihin tehtäviin, ne on kaikista soveltuvaisempia. Mutta yhtä lailla silloin me nähtiin just tämä akateemisen koulutuksen tuomat edut, koska kyllähän ihmiset nyt sodankäynnin monimutkaistuessa esimerkiksi nyt teknologisten ja yhteiskunnallisten muutosten takia, niin ihmiset, jotka ymmärsivät tätä muutosta, niin he myös pystyvät toteuttamaan ja käymään sotaa tehokkaammin. Ja tämähän on se syy, minkä takia nyt meillä on sotilasammattilaiset, että he pystyvät panostamaan sodankäynnin salojen ymmärtämiseen. Ja sitä kautta he pystyvät sitten tekemään työtään huomattavasti tehokkaammin. Tästä huolimatta, vaikka siis sotilaskoulutuksen nyt hyödyt on aika kiistattomat, niin 1960-1970-luvulla Yhdysvalloissa käytiin Yhdysvaltojen armeijan sisällä tai asevoimien sisällä käytiin suuri kiista siitä, että sotateoriaa ymmärrettiin liian huonosti. Ja se oli tämmöinen amiraali Henry Eccles, joka korosti, että sodan teoria on tärkeää toisaalta sodan ymmärryksen lisäämisen takia, että sotaan liittyvän kommunikaation parantamisen takia. Ja tietysti tämä sotateorian ymmärtäminen, kuten sanottu, niin sehän on sotatieteellisen koulutuksen tai sotilaallisen koulutuksen perusta. Sehän on myös kaikkien doktriinien perusta. Se on kaikkien sotilaallisten käsikirjojen perusta. Se on, voisin sanoa, että kaikkien käytännön toimintojen kehittämisen perusta. Ja tässä mielessä sotataito ja sodanteoria, nehän tukee toisiaan todella paljon. Ja mä väitän, että niitä ei voi erottaa, koska teorian ymmärrys, sehän ohjaa kaikkia sotaan liittyviä päätöksiä. Jos ei meillä ole hyvää teoreettista ymmärrystä, niin se käytäntö todennäköisesti ei ole niin hyvä kuin se voisi olla. No, yhtä lailla emme pelkällä teoriallakaan myös voideta sotia. Toinen syy tähän sotateorian merkittävyyteen on kommunikaatio. Ja Eccles korosti sitä, että jotta me voidaan puhua sodasta ja kommunikoida siitä, jotta me voidaan ymmärtää sotaa, niin meidän pitää olla yhteinen kieli. Ja jos ainoastaan sotilasammattilaiset ymmärtää sodan kielen, niin silloinhan heidän kommunikaatio poliittisten johtajien kanssa ja poliittisten päätöstentekijöiden kanssa, jotka siis länsimaissa demokratioissa yleensä on siviilejä, eivät ole vihkiytyneet sodan saloihin, niin silloinhan se ei onnistu. Eli Eccles myös korosti sitä, että myös siviilipuolella on pakko ymmärtää sodan teoriaa. Eli sodan teoria on hirveän tärkeä myös, voisin sanoa, kansalle. Ja nämä ajatukset ei ole uusia. Eli 1400-luvulla renessanssiajattelija Niccolò Machiavelli, hän painotti sodankäynnin taitokirjassaan just sitä, että kansalaisten pitää ymmärtää sotaa. Ja hän sanoi, että sillä on kaksi syytä. Ensimmäinen on se, että kansalaiset, jotka ymmärtää sotaa, heillä on yleensä korkeampi maanpuolustustahto. Toisekseen on tehokkaampia sodassa. Eli täällä on myös niin kuin käytännöllisiä, hyvin pragmaattisia syitä, mutta siis tärkeitä syitä, minkä takia myös yhteiskuntien pitää ymmärtää sotaa ja siviilienkin pitää ymmärtää sotaa. Ja jos nyt mietitään tämän päivän Suomea, niin tämähän on meille erityisen tärkeää. Ja taas kaksi syytä. A, me ollaan demokratia, eli kansalaiset päättävät Suomessakin sodasta. Eihän siis sotilasammattilaiset vie meitä sotaan, vaan kansalaiset, me yhdessä päätämme näistä asioista meidän valitsemien päätöksentekijöiden kautta. Mutta toinen on se, että Suomessa meillä on yleinen asevelvollisuus. Eli mehän siis viime kädessä me reserviläiset vastaamme Suomen puolustuksesta, jolloin se on hirveän tärkeää myös meille, että me ymmärretään sotaa ja miten me sitten parhaiten Suomea puolustetaan. Ja Suomen intressejä ajetaan sitten tarvittaessa väkivallan avulla.
Ja kaikki tämän ymmärtäminen on tietysti korostunut hirveästi viime vuosina Venäjän aloitettua laajamittaisen hyökkäyksen Ukrainaan, jolloin siis me ollaan nähty ihan päivittäin julkisuudessa, nyt vaikka mediakeskustelussa, erilaisia sodan teoreettisia käsitteitä. Ja niitä on kyllä käytetty välillä vähän liberaalisti ja välillä vähän epätarkasti. Ja tässäkin suhteessa tietysti edesauttaa se, että jos yhteiskunnassa ymmärretään tätä sotaan liittyvää käsitteistöä, no tietysti se, että myös journalistit ymmärtää sitä, niin sielläkin päästään jo pitkälle. Sotateoriaa sitä on kuitenkaan aina pidetty ammattisotilaiden puolella mitenkään hirveän olennaisena. Ja siihen tietysti osittain nyt tulee tämä heidän käytännöllisempi lähestymistapa ja se kokemus siitä, että he vastaa tästä sodankäynnin taidosta, siis siitä oikeasta sodankäynnistä, jolloin sitten tämmöinen teoreettisempi ymmärrys ei välttämättä sitten aina tai sitä ei ole nähty niin hirveän olennaisena. Kuten sanoin, niin eihän se pelkkä teoria voita sotia, että se käytäntö pitää myös olla siinä. Mutta tämä johti silloin Yhdysvalloissa 1960-1970-luvulla siihen, että tämä Eccles, jonka mainitsin aikaisemmin, amiraali, niin hän väitti, että Yhdysvaltojen asevoimat, ne on suorastaan epäintellektuelleja. Ja hän näki tämän todella suurena ongelmana. No, nämähän eivät siis ole tuulesta temmattuja ja aivan ainutlaatuisia ajatuksia. Brittiläinen sotateoreetikko Basil Liddell Hart sanoi aikaisemmin, että ainoa asia, mikä on vaikeampi kuin uuden asian saaminen sotilaan päähän, on vanhan ajatuksen saaminen pois sieltä, mikä siis alleviivaa tällaista stereotypiaa ammattisotilaasta vähän kovapäisenä ja semmoisena neliskanttisena, yksinkertaisena joku ehkä sanoisi, mikä ei siis tietysti välttämättä pidä paikkaansa, kuten Eccles nyt itse oman henkilökohtaisen esimerkkinsä avulla sitten todisti. Mutta mä luulen, että tässä on semmoinen ongelma, että jotkut ymmärtää tätä sotateoriaa käytännön suhteen todellakin väärin. Ja tässä me päästään taas siihen jaanukseen ja siihen kolikkoon, koska nämä on kolikon kaksi kääntöpuolta. Että kuten sanoin, niin ei meillä voi olla hyvää käytäntöä tai optimaalista käytäntöä, jos ei meillä ole hyvää teoreettista ymmärrystä. Ja mistä se hyvä teoreettinen ymmärrys tulee? No, mehän siis sotateoriassa käytetään tietysti käytännön kokemusta. No se tuppaa tulemaan sotahistoriasta ymmärrettävistä syistä. Ja me sitten testataan sitä erilaisten hypoteesien, eli tällaisten tieteellisten olettamusten kautta myös taas oikeassa elämässä. Eli tämähän on jatkuva prosessi, että me kehitetään yhdessä meidän omaa ymmärrystämme ihmiskunnan yhdestä tärkeimmästä asiasta, eli sodankäynnistä. Ja tämän takia tämä kolikon kaksi kääntöpuolta on aivan välttämättömät. Pelkällä teorialla me ei tehdä mitään, mutta käytäntö ilman teoriaa, niin sekään ei ole hyvä. Mikä sitä ajaa sotateoriaa, niin kyllähän ne on suuret yhteiskunnalliset muutokset. Ja tämä näkyy esimerkiksi Carl von Clausewitzin ajatuksissa. Ja hänen ajatukset on oikeastaan sellaiset, mihin me palataan tämän luentosarjan aikana todella monta kertaa ja mielestäni hyvästä syystä. Hän todisti Ranskan vallankumousta ja sen jälkeisiä sotia ja Napoleonin valloitussotia. Ja tässähän väitetysti oli ensimmäinen totaalinen sota. No, Ranskan vallankumouksen myötä koko kansa saatiin aseisiin, sota laajeni ennennäkemättömän suureksi ja sillä sitten oli suuria vaikutuksia Clausewitzille henkilökohtaisesti, koska hänen preussinsa murskattiin Napoleonin toimesta ja sitten koko Eurooppa joutui sitten yhdistymään Napoleonia vastaan, jotta sitten tästä kiusan hengestä päästiin eroon. Mutta että tässä oli valtava sodankäynnin muutos, mikä siis ei ollut etupäässä teknologinen, vaan se oli yhteiskunnallinen ja poliittinen muutos, mikä muutti sitä sodankäyntiä. Ja tämä oli täysin uusi tilanne Clausewitzille ja Preussille, joka siis ei ollut ymmärtänyt tätä muutosta, eikä sen takia ollut pystynyt varautumaan siihen muutokseen. No, toinen esimerkki muutoksesta on tietysti ydinpommi, eli elokuu 1945, kun Yhdysvallat pudottaa ensimmäisen ydinpommin Japaniin, niin yhdysvaltalais-sotateoreetikko Bernard Brodie näkee Sanomalehdessä otsikon tästä. Mitä hän ajattelee? Hänen ensimmäinen ajatus, että kaikki, mitä hän on ikinä kirjoittanut sodasta, se on vanhentunut silmänräpäyksessä. Teknologia on muuttanut kaiken. No, nythän me tietysti tiedetään, että eihän näin tietysti tapahtunut, että ydinaseet, ne ylläpiti kyllä kylmän sodan kauhun tasapainoa, mutta eihän ne lopettaneet sotaa. Ne itse asiassa lopettaneet, ne ylläpiti sitä kylmää sotaa, mutta kyllähän se
päättyi sitten muista syistä kuin ydinaseiden takia. Ja ne ehkä, ne vähensi näitä kahden suurvallan välisiä sotia, koska niitähän me ei nähty, mutta samaan aikaan ne todennäköisesti lisäsi näiden intresseissä olevia sotia sitten muualla maailmassa. Ja ydinaseet tietysti ei ole hävinneet vielä minnekään. 1990-luvulla, kun kylmästä sitten päättyi, niin sitten meillä oli taas uusi mullistus. Ja se tietysti johtui siitä, että ydinaseet ei enää hirveästi pohdittu. Joistain kirjoista on mielenkiintoista. Jos oli ensimmäinen laitos, missä oli ydinaseet mukana, niin kylmän sodan päätyttyä ne ydinaseluvut otettiin pois niistä, koska ei niitä enää pidetty relevantteina. Ja nyt se on tietysti hirveän mielenkiintoista palata sinne, koska nyt ne taas on relevantteja. Ainahan ne oli relevantteja. 1990-luvulla ruvettiin sitten näkemään globalisaatio-ongelmana. Ja se globalisaatio, mikä on muuten sana, mitä ei enää hirveän usein kuule, yhtä paljon kuin se on 90-luvulla, niin sen nähtiin heikentävän valtioita. Ja silloin ruvettiin pelkäämään tällaisia valtioiden sisäisiä sotia. Ja siitähän tietysti 2000-luvun alussa niin Suomellakin on omakohtaista kokemusta tällaista kapinallisia vastaan käydystä taistelusta ensin Afganistanissa ja sitten Irakissa. Eihän näistä kumpikaan sota tietysti hyvin meidän kannalta päättynyt. 2014 sitten meillä on taas uusi suuri mullistus. Ja sehän tietysti juontuu siitä, kun Venäjä hyökkää Ukrainan Maidanin vallankumouksen jälkeen Krimin niemimaalle Anastaaseen melkein ilman verenvuodatusta. Ja nyt sitten ruvetaan pohtimaan tällaista hybridisotaa, joka tapahtuu sodan ja rauhan välimaastossa. Ja tällä polulla me ollaan edelleen. Eli nyt mietitään tällaista sodan riman alapuolella käytävää sotaa, ei-sotilaallista sodankäyntiä ja mitä se sitten merkitsee. Ja tämä on niin kuin ehkä tällä hetkellä näistä tämä ajankohtaisin kysymys. Voin taata, että tämä on viimeinen sotateoreettinen kysymys, mitä me tullaan pohtimaan, mutta tällä hetkellä se on tietysti se, mitä me paljon mietitään. Joskin sitten 2022, niin kun Venäjä aloitti tämän laajamittaisen hyökkäyksen Ukrainaan, eli laajensi tätä 2014 hyökkäystä, niin nythän me ollaan taas palattu siihen vanhaan valtioiden väliseen sotaan. Me ollaan ruvettu puhumaan ydinaseista ja tällä tiellä ollaan edelleen. Eli voidaan sanoa, että tälläkin tavalla tämä vanhemman sotateorian ymmärtäminen, niin kyllä se auttaa meitä jatkuvasti mukautumaan näihin muutoksiin. Ja tämähän on se teorian tärkeä asia. Jos se sotataito on sitä, että sulla on edessä se lista asioista, mitä sä teet tietyssä tilanteessa, niin sodassahan sulla on aktiivinen vastustaja, joka nyt pyrkii yllättämään sut ja tekemään kaikkensa voittaakseen itse. Se listahan ei enää päde hyvin nopeasti, se vanhenee todella nopeasti, jolloin sitten vaaditaan tällaista ymmärrystä siitä tilanteesta, jotta voidaan ruveta improvisoimaan siihen uuteen tilanteeseen, mitä meistä ei kukaan vielä tiedä, mikä se on tulevaisuudessa. Ja tämä on tietysti se, että minkä takia sotateoria on hirveän tärkeää. Yleensäkin tietysti voidaan sanoa, että sodan ymmärtäminen, niin se on valitettavasti tänä päivänä hirveän ajankohtaista. Väittäisin, että se on mun elinaikana todennäköisesti vielä hyvin pitkään sen jälkeenkin ajankohtaista. Ja tämän takia tämä on hirveän tärkeää ymmärtää sotaa. Mistä sodateoria sitten koostuu? Ruotsalaiskollegoideni Jan Ångströmin ja Jerker Widénin mukaan sotateoria keskittyy kahteen pääkysymykseen. Ensimmäinen on se, että mitä sota on, ja toinen on se, että miten sota voitetaan. He myös puhuu tästä teoriasta ja teorian erosta muihin ajatuksiin. Ja nythän siis kaikilla on ajatuksia sodasta. Me voidaan tehdä katukallo, kysyä ihmisiltä, mitä mieltä he on sodasta. Onko tämä teoriaa? Se ei ole teoriaa. Miksi ei? No, teoria on systemaattista, se on yleistävää, se on käsitteiden välisiä suhteita selvittävää. Eli kuten muistetaan, niin sodan teoriaa voidaan määritellä kriittiseksi ja järjestelmälliseksi sodan ja sodankäynnin pohdinnaksi. No, me voidaan esimerkiksi katsoa sodankäynnin doktriineja ja todeta, että sodankäynnin doktriinit eivät ole sotateoriaa. Miksi ne eivät ole sotateoriaa? No, doktriinit on normatiivisia dokumentteja, eli siis ne eivät kuvaile todellisuutta sellaisena kuin se on, vaan toimintaa sellaisena kuin tahdotaan toimia. Eli vähän niin kuin tulevaisuuteen katsotaan, että tällä tavalla meidän asevoimat tulevat toimimaan, jos tietyssä tilanteessa. Eli ne ei siis ole tällaisia yleistäviä, ne eivät myöskään
ole ajasta ja paikasta riippumattomia, vaan että ne toimii tietyssä poliittisessa, yhteiskunnallisessa, sotilaallisessa kontekstissa. Ne huomioi tietynlaisia ja toivottavasti tämänhetkisiä ja oikein arvioituja uhkia. Kun taas sitten sotateoria on jotain paljon yleisempää, joka siis todellakin pyrkii sen yleispätevyyteen ja myös pyrkii selvittämään näiden eri käsitteiden välisiä suhteita. Ja tästä tulee tämä sodan teorian tavoite, ja se on nimenomaan siis erilaisten peruskäsitteiden, periaatteiden ja syy-seuraussuhteiden ymmärtäminen ja niiden testaaminen käytännössä. Hyvä teoria siis voidaan sanoa, että se selittää ja ennustaa todellisuutta ja se ohjaa myös toimintaa. Ja tästähän siis juontuu se kiistämätön tosiasia, että meidän paras ymmärrys maailmasta tulee tutkitusta tiedosta. Ja miksi se tulee tutkitusta tiedosta? No se tulee siitä, että sitä on testattu ja sitä on myös kerätty pitkään eri metodeilla. Ja sitten jos se sitten ilmenee, että se ei ole oikein, niin sitten tieteen itsekorjaavan systeemin myötä me ruvetaan parantamaan sitä tietoa. Mutta se on tällä hetkellä meidän paras olemassa oleva tieto siitä, miten todellisuus toimii. No, mitkä on sitten teorian hyödyt? No ensinnäkin se todellakin selittää näitä syy-seuraussuhteita. Ja tieteessä puhutaan paljon tällaisesta riippumattomista ja riippuvista muuttujista. Eli meillä on jokin asia, mikä vaikuttaa toiseen asiaan, jolla me sitten saadaan joku tietty lopputulos. Ja voidaan siis puhua X:stä, josta tulee viiva Y:hyn, näin yksinkertaistaen. No sodankäynnissä tämmöinen syy-seuraussuhde voisi olla esimerkiksi se, että se osapuoli, jolla on ilmaherruus, niin se ei ainakaan häviä sotaa tai tällaista konventionaalista sotaa. Se ei välttämättä voita sotaa, mutta se ei ainakaan häviä sitä. Ja tietysti on tämmöisiä perusperiaatteita, että useinhan se on se voimakkaampi, joka voittaa sodan, jolloin sitten tämä voima korreloi sitten ainakin jossain määrin sen sodan voittamisen kanssa. Toinen teorian hyöty on tietysti se, että se erottelee tilapäisen ja pysyvän. Ja tämä on esimerkiksi nyt, kun puhutaan teknologiasta hyvin paljon, niin on vähän semmoinen hyvä muistutus siitä, että teknologian tuoma etu, niin se voi olla hyvin väliaikaista. Eli siinä vaiheessa, kun uusi teknologia tuodaan taistelukentälle, varsinkin jos sillä päästään yllättämään vastustajaa, niin siitä on totta kai etua. Mutta sotahan on siis jatkuvaa oppimista, jonka seurauksena sitten vastapuoli pyrkii ensinnäkin ottamaan tämän teknologian itse käyttöön, myös sitten varautumaan ja niin kuin kiertämään tämän teknologian tuomaa hyötyä. Ehkä he keksii jonkun vastakeinon siihen, millä he sitten mitätöi kaiken tämän uuden teknologian tuoman hyödyn. Mutta että tämä on hirveän tärkeä muistaa, ja tämä on siis sotahistorian täynnä tällaisia esimerkkejä, että kaikki ei aina ole pysyvää. Jotkut asiat tosin on pysyviä, kuten esimerkiksi tämä voima, joka jossain määrin korreloi. Joskin aika usein myös vahvempi voi hävitä sodan. Kolmas teorian hyöty on se, että sen avulla voidaan erottaa olennainen epäolennaisesta. Ja konkreettinen henkilökohtainen esimerkki tästä tulee sieltä keväältä 2022 Venäjän aloitettua laajamittaisen hyökkäyksen Ukrainaan. Silloin minä ja monet kollegani käytettiin oikeastaan kaikki valveillaoloaikamme siihen, että me yritettiin ymmärtää, että mitä Ukrainassa tapahtuu. Sieltähän siis tuli paljon tietoa, nyt ei vähiten sosiaalisen median takia, ja kyllähän siis voi sanoa, että länsimaiden huomio oli tiiviisti Ukrainassa. Mutta silloin oli haaste se, että ei se, että oliko tietoa vai ei, vaan se, että mitkä nämä tiedon jyvät piti poimia sieltä hälinästä, koska tätä ei kukaan pystynyt yksin käsittelemään tai edes yhdessä käsittelemään. Vaan se piti poimia ne tietyt asiat, mihin me keskityttiin ja keskittyä yksinkertaisesti niihin. No kaikkea meistä tietysti käyttää teorioita ihan arkielämässäkin, koska kyllähän me ajatellaan tämän syy-seuraussuhteen mukaan. Se ehkä mikä tieteellisessä teoriassa on poikkeuksena on se, että siellähän siis pitää tieteessä niin määritellä asioita aika tarkkaan. Eli me kirjoitetaan usein nämä teoriat ylös ja sitten muut kritisoivat niitä ja testaa niitä käytännössä. Tästä päästään teorioiden arviointiin ja teorioita sen arvioidaan koko ajan. Me ollaan tehty sitä nyt vaikka Ukrainan sodan aikana hyvin paljon, mitkä teoriat on ollut relevantteja, mitkä on ollut tässä sodassa päteviä, minkä takia, onko ne ollut jossain sodan vaiheessa päteviä, ei toisessa. Me tehdään tätä ennen kaikkea tieteellisen keskustelun avulla. Ja tämähän on siis tieteellistä keskustelua, mitä me nyt tehdään, koska kaikki mitä sanon, niin sehän tietysti tulee nyt
muiden kritisoitavaksi ja testattavaksi. Miten tämä testaaminen yleensä tapahtuu sotien suhteen on se, että me käytetään sotahistoriallisia esimerkkejä ja testataan sitten meidän teorioita eri tapauksissa, eli siis eri sodissa, eri taisteluissa, vähän riippuen, että millä analyysitasolla me toimimme. Sotahan siis ei kuitenkaan ole mikään helppo tutkimuskohde, ja se nyt varmaan Ukrainan sota on hyvä esimerkki siitä, että kyllähän siis siihen hirveän paljon vaikuttaa tähän sotaan saatavaan tietoon, esimerkiksi sensuuri ja propaganda, myöskin erilaiset tunteet, mitä meillä on, ja tämmöinen vaikka itsesensuuri ja näin päin pois. Eli käytännössä meillä on siis hirveän suuria haasteita saada tiettyä tietoa, ja esimerkkinä niin eihän me Suomen toisen maailman jälkeisestä sodista nyt hirveästi tietoa saada, koska iso osa tässä virallisesta tiedosta on edelleen salattua, mikä sitten on tutkimuksellisesti aika haastavaa, että tämmöiset asiakirjalähteet, niin niitä ei julkisesti ole saatavilla. Toinen suuri ongelma on tietysti se, että mehän siis tutkitaan elävää kohdetta tai käydään sitä sotaa elävää kohdetta vastaan, eli siis se vastapuolikin on siellä olemassa. No vastapuoli toisaalta tahtoo minimoida sitä tietoa, mitä meillä on heistä, mutta yhtä lailla sehän myös reagoi, tai vastapuoli reagoi kaikkeen siihen, mitä me kirjoitamme tutkimuksessa. Kolmas ongelma on se, että vaikka joskus tuntuu siltä, että me ei ihmiskuntana tehdä muuta kuin soditaan, niin ei meillä itse asiassa niitä sotia niin hirveän paljon ole. No Suomessa me tollekin puhutaan lähinnä 3 sodasta toisen maailmansodan aikana, sisällissodasta, vähemmän heimosodista, vähemmän näistä ulkomailla tapahtuneista operaatioista sen jälkeen. Tai kylmän sodan aikana ja kylmän sodan jälkeen. Mutta ei niitä tapauksia niin hirveästi ole, missä me esimerkiksi voitaisiin tutkia suomalaista sodankäyntiä. Niitä on, mutta kuten sanoin, niin materiaalia ei välttämättä tähän ole ollut ja sen takia nyt ei sitten ole vaikka näistä meidän uusista tai tuoreimmista sodista me oikeastaan kirjoitettu yhtään mitään tutkimusta. Tämä vastapuolen olemassaolo merkitsee myös sitä osaltaan, että sotatieteet kuuluu yhteiskuntatieteiden joukkoon. Miksi tämä on tärkeää on se, että jos me nyt rinnastetaan tai verrataan luonnontieteisiin, niin luonnontieteissähän meillä ei ole sitä elävää materiaa, elävää kohdetta, mitä me tutkimme. Eli silloin me voidaan yrittää mennä laboratorio-olosuhteisiin, eristää tiettyjä muuttujia, jolloin sitten me voidaan päästä paljon tarkempiin tutkimustuloksiin. Me voidaan löytää tiettyjä lainalaisuuksia. Mutta yhteiskuntatieteessä me ei oikeastaan voida varmuudella koskaan päästä tällaisiin lainalaisuuksiin. Ja ihan sen takia, että jos nyt sodasta puhutaan, niin siellä on vastapuoli, joka kuitenkin päättää itse, mitä me tehdään. Materiaaliset puolet tulee tietysti rajoitteita, mutta se nyt ei ole ehkä se pääasia tässä. Ihmisvastustaja tekee kaikista lainalaisuuksista paljon epävarmempia. Doktriinit on hirveän hyvä esimerkki tästä. Doktriineissa me siis pyritään puhumaan vaikka siitä, että millä tavoin me käymme sotaa. Me luetaan tietysti vastapuolen doktriineja ja sitä kautta me yritetään sitten oppia sieltä, että mihin meidän pitää varautua. Tämä me kirjoitetaan sen meidän doktriiniin. No, tässähän tietysti tapahtuu niin, että vastapuoli lukee meidän doktriinit, yrittää myös sitten varautua omissa doktriinissaan siihen. Eli meillä on jatkuvaa tällaista peilaamista, opiskelua. Kaikki se, mitä me tehdään meidän doktriineissa, vaikuttaa vastustajan doktriineihin. Sama tietysti teknologisen kehityksen ja muun tällaisen kautta. Ja tällaista me ei luonnontieteessä välttämättä ihan samalla tavalla nähdä. Tämä lainalaisuuksien epävarmuus alleviivaa sitä, että sotatieteessä ja sodan teoriassa niin keskitytään hirveästi peruskäsitteisiin ja tietysti näiden peruskäsitteiden välisiin suhteisiin. Ja käsitteethän on siis tällaista tieteen perusrakennuspalikoita. No, mehän siis käytetään käsitteitä hirveän paljon edelleen meidän arkielämässä. Meillä on paljon kieltä, mitä meillä ei ollut aikaisemmin olemassa. Ja kielihän on siis tärkeä, koska me hahmotetaan maailma ja todellisuus ja nyt maailman toimintatapoja kielen avulla. Sama pätee tieteessä, mutta kuten sanottu, niin meidän pitää olla vähän tarkempia tai aika paljonkin tarkempia nyt tieteessä. Peruskäsitteiden merkitys, se kulminoituu selkeyteen siihen, että meillä on tarkasti määriteltyjä selkeitä käsitteitä, jotka me voidaan tunnistaa oikeassa maailmassa. Tämä on hirveän tärkeä asia, mihin me palataan kerta toisensa jälkeen.
Käsitteellä me rajataan tutkimuksen kohdetta. Esimerkiksi sitä, että minkälaisia sotia me käsitellään. Käsitelläänkö me kaikkia sotia, käsitelläänkö me vaikka valtioiden sisäisiä sotia. Ja tällaiset tarkat käsitteet, niin ne mahdollistaa vertailun nyt esimerkiksi eri sotien välillä. Eli jos se, mitä mä tutkin, käsittelee näitä valtioiden sisäisiä sotia, niin sehän mahdollistaa teoriassa sen, että mä voin vertailla näitä minun tuloksiani sitten eri sisällissotien tai valtioiden sisäisten sotien välillä, mutta ne ei siis välttämättä päde valtioiden välisiin sotiin. Eli tässä me päästään heti tähän sodan määrittelyyn ja sodan eri luokitteluun, mistä puhutaan seuraavalla luennolla paljon enemmän. Karl von Clausewitz piti tällaista positiivisten doktriinien, siis lainalaisuuksien löytämistä sodassa täysin mahdottomana. Ja tämä on mun mielestä edelleen aika tärkeä muistutus siitä, että mitä sodan teorialla, mitä me voidaan ylipäätänsä odottaa siltä. Clausewitz piti sodan teoriaa äärimmäisen tärkeänä ja tämä oli hänen elämäntyönsä. Ja hänen mielestään teoria, se kouluttaa komentajien mieltä. Se antaa lähtökohdat ja työkaluja yllättäviin tilanteisiin ja oppimiseen. Eli Clausewitzilla oli tämmöinen pedagoginen suhtautuminen teoriaan. Se, että se teoria koulii ihmisten mieliä ja todellakin vähän niin kuin pitää kädestä, mutta ei anna niitä toimintaohjeita, koska teoria ei voi valmistaa tämmöisten listojen tapaan kaikkiin mahdollisiin tilanteisiin. Ja listojahan me ei tietysti voida myöskään antaa kaikkiin mahdollisiin tilanteisiin, koska tilanteet on uusia ja yllättäviä ja ainutlaatuisia. Eli taas me päästään siihen, että sodankäynti, niin se on taito, mutta se vaatii hyvin vahvan teoreettisen pohjan ja sen tietopohjan, minkä sodan teoria tarjoaa. Ja edelleenkin niin kaikenlainen hyvä sotaan liittyvä päätöksenteko, niin kyllä se perustuu tälle tutkitulle tiedolle. Ja esimerkki tästä nyt on vaikka Suomen puolustusratkaisu, niin kyllähän nyt nämä päätökset siitä, että kuinka paljon joukkoja me ollaan varattu, mihin ne on koulutettu, miten ne on varustettu, miten niitä johdetaan ja miten niitä käytetään pahimman sattuessa. Nämähän nyt toivottavasti perustuu hyvään ymmärrykseen, ei pelkästään nyt tämänhetkisestä tilanteesta, vaan siihen laajempaan teoreettiseen ymmärrykseen, mikä sitten auttaa meitä varautumaan myös tuleviin haasteisiin, koska tulevia haasteita on takuu varmasti tulossa. Tämä on lainalaisuus. Tästä ei päästä yhtään mihinkään. Aivan loppuun, niin käydään läpi vielä vähän tämän luentosarjan historiaa ja rakennetta ja keskeisiä teoksia. Eli mähän siis opiskelin Ruotsin maanpuolustuskoulussa vuosina 2006-2008, eli mun maisterin tutkinto tulee sieltä. Ja nyt kun palasin Suomeen, niin ymmärsin, että eihän Suomessa tällaista samankaltaista mahdollisuutta ole. Eli meillä ei ole käytännössä mahdollisuutta siviileille saada helposti tietoa tällaista kansainvälistä sotatieteellisestä tutkimuksesta. Ja tämän seurauksena ajattelin sitten, että tämän kaltainen luentosarja voisi olla aika hyvä tapa tuoda sitten ymmärrystä kansainvälisestä sotatieteellisestä tutkimuksesta kaikille kansalle ja kaikkien saataville. Ja sitten ilokseni Tieteen tiedotus ry tahtoi sitten tukea tätä hanketta ja tässä sitä sitten ollaan. Tämä kurssi, mihin tämä luentosarja perustuu, se pohjaa tähän kirjaan, eli Militärteoris Grunder, jonka kirjoitti silloinen muistaakseni Åbo Akademin jatko-opiskelija Jerker Widén ja sitten King's College London Department of War Studiesin jatko-opiskelija tai tohtorikoulutettava Jan Ångström. Ja he kirjoitti Ruotsin puolustusvoimille siis tällaisen teoreettisen, sotateorian perusteet nimisen kirjan just niin kuin sen hetkisistä sotateorioista. No, nythän siis tämä kirja on 20 vuotta vanha, eli se on osin vanhentunut. Mutta positiivista tässä oli se, että Ruotsin puolustusvoimia kiinnosti tämä asia, eli he sponsoroivat nyt ruotsalaisia opiskelijoita lähtemään maailmalle hakemaan sitä oppia, tuomaan sen Ruotsiin. Ja nyt on kummatkin heistä sitten työskentelee siellä Ruotsin maanpuolustuskorkeakoulussa professoreina 20 vuotta myöhemmin. Eli he päivittäin jatkaa tätä sotatieteellisen tiedon keräämistä ja kehittämistä ja opettamista. No, 10 vuotta sitten, eli 2015, niin tästä ruotsinkielisestä alkuperäisteoksesta tuli toinen laitos tai päivitetty englanninkielinen käännös, eli Contemporary Military Theory, The Dynamics of War. Ja tämän kirjan
ympärille sitten syntyy siellä Ruotsin maanpuolustuskoulussa tämmöinen sotataidon tai sotateorian, tai voisi sanoa, että sotatieteiden sisäänheittokurssi, joka siis alkoi tällaisella sotateorian perusteella. Ja tämä kurssi siis aika lailla noudatti tämän kirjan rakennetta. No, kirjoittajat opetti sen kurssin ja sitä kautta saatiin sitten lisättyä siviilien, oli se jonkin verran kadettejakin sitten ajan myötä mukana, niin ymmärrystä sodasta ja sitten saatua heidät koulun piiriin ja sitten muille kursseille, esimerkiksi nyt sotahistoriaan, missä nyt sitten oli maisterikursseja ja muuta jo silloin tarjolla. 2016 mä väittelin mun väitöstutkimusta rahoitti osittain Ruotsin maanpuolustuskorkeakoulu ja silloin kesäkuussa 2016 valmistuttua, niin sitten heti syksyllä otin sitten Jerker Widéniltä tämän kurssin vetovastuun ja tästä tuli tavallaan mulle semmoinen mahdollisuus tutustua sotateoriaan ja saada mut sitten taas Ruotsin maanpuolustuskorkeakoulun piiriin, missä mä sitä aloitin vähän myöhemmin sitten työni ja sain viran ja näin päin pois. Mutta tämä kurssi, niin se sitten tuli mulle ja sitä kautta opin siellä aika paljon sotateoriasta, mutta myös siitä, että tämän kaltainen kokonaisuus voidaan tehdä aika pienessä ajassa, mutta aika syvällisesti. No, kuten sanoin, niin alkuperäisteos 20 vuotta vanha, päivitetty laitos 10 vuotta vanha. Eihän nämä kaikki hirveän relevantteja enää ole. Joskin sitten hyvä muistaa, että kyllähän me Clausewitzia edelleen luetaan ja se on kohta 200 vuotta vanha teos. Että nämä kaikki ajatukset ei tietysti vanhene. Ja onhan tässä tietysti nyt vanhoja kollegoitani ehkä kritisoiden, niin kyllä eihän kaikki asiat nyt ihan korrektejakaan ole vaikka Clausewitziin. Heidän ymmärryksen Clausewitzissa näissä teoksissa. Että sitten sen jälkeen mä oon itse päivittänyt näitä teoksia ja ottanut sen muita kirjoja. Ja näistä mainitsen 2, joista toinen on Christopher Tucking Understanding Land Warfare, joka siis keskittyy maasodan käyntiin, mutta on sellainen niin muutakin sitten. Ja Ian Spellerin Understanding Naval Warfare, joka sitten keskittyy ja nimensä mukaisesti merisodan käyntiin. Ja tämän kaltaisista kirjoista, pääosin edelleen tuosta Contemporary Military Theorysta, niin on lähtenyt kehittämään tätä luentokokonaisuutta, jonka siis tarkoitus on välittää kansainvälistä sotatieteellistä tutkimusta ja antaa siis jokaiselle seuraajalle itsenäiset eväät tai eväät itsenäiseen sotatieteiden opiskeluun niin pitkään kuin meillä ei Suomessa ole korkeakoulua, missä tämä on mahdollista. No tietysti aina voi lähteä ulkomaille opiskelemaan, mutta ei se kaikille ole mahdollista. Mitä tämä luentosarjasta pitää sisällään, niin tämä on siis todellakin 9-osainen. Ja tämä ensimmäinen osa me ollaan keskitytty sotateorian teoriaan. No, nyt joku on varmaan arvannut jo, että seuraava osa käsittelee sitä sotateorian toista osaa, eli sotaa. Ja sehän on, kuten Ångström ja Widén sotateorian näissä 2 keskeisessä kysymyksessä määritteli, niin se on toinen näistä keskeisimmistä kysymyksistä. Eikä ihan helppo myöskään kysymys, mihin päästään seuraavalla luennolla. Sen jälkeen alkaa 2 kokonaisuutta. Ja ensimmäinen kokonaisuus keskittyy sodankäynnin tasoihin. Eli kuten monessa muussakin tieteessä ja tutkimuskohteen suhteen, niin sotakin voidaan jakaa eri analyysitasoihin. Ja sodassa ne on nämä 3 vakiintunutta on strateginen taso, operatiivinen taso, taktinen taso. Ja jokaista käsitellään yhdessä luennossa. Ja tietysti näiden niin kuin vähän historiaa, myös sitten näitä keskeisiä käsitteitä. Ja tämä toinen kokonaisuus sitten käsittelee nämä 3 sodankäynnin tai sodan aluetta, domeinia, mitkä on perinteisesti maa, meri ja viimeisimpänä 1900-luvun alusta lähtien ilma. Ja näihin alueisiin, domeineihin liittyviä teorioita. Ihan viimeisellä luennolla me voidaan vähän summata sitä, mitä me ollaan opittu nyt aikaisemmin. Puhutaan sodankäynnin tulevaisuudesta. Me puhutaan varmaan vähän enemmän teknologiasta, koska sitä me ei ihan älyttömästi näillä muilla luennoilla käsitellä. Ja se syy on oikeastaan aika ilmeinen ja se on se, että teknologia kehittyy. Jos me keskitytään teknologiaan, niin meidän teoria todennäköisesti ei ole hirveän kestävää. Ja tämä näkyy valitettavasti hirveän paljon monessa tällaisessa teknologian keskittyvässä
vaikka teoriakirjassa. Jos mä vaikka nyt kirjoitan hirveästi Twitteristä, no jotkut kirjoitti hirveästi Twitteristä ja sitä ei enää ole olemassa. Näin esimerkkinä. Päätösluennolla on tietysti mahdollista myös esittää kysymyksiä, koska nyt voidaan kommunikoida, tai te voitte kommunikoida nyt tämän luentosarjan aikana, ja jos sitten tulee mielenkiintoisia kysymyksiä tai huomioita, niin käsittelen niitä sitten mielelläni siinä. Tavoitteena mulla siis on aina ollut opettaessa se, että ruokkia tämmöistä kriittistä ajattelua. Ja sitähän siis tehdään käytännössä sillä, että esitetään vastakkaisia näkemyksiä ja ristiriitaisia näkemyksiä. Ja kyllä siis sota todellakin on ristiriitainen aihe. Ei meillä ole välttämättä kaikista asioista tai monestakaan asiasta meillä ei ole varmaa tietoa siitä, että juuri näin asia on. Ja myös se, että meillä on hirveästi tämä ajattelu, se on muuttunut. Ja mun mielestä tämä muutos on hirveän tärkeä muistaa. Ettei me tuudittauduta siihen, että me nyt luetaan jotain ja sen jälkeen asiat on aina näin. No, kuten sanottu, niin kollegoiden teokset, niin ne on osin vanhentuneita jo, mikä alleviivaa sitä, että muutos on tälläkin alalla ja se on hirveän nopeata. Kritiikkiä tietysti on hyvä esittää myös sitten tämän luentosarjan sisältöä kohtaan ja oikeastaan nämä kumpikin pääkritiikki, niin se kohdistuu myös länsimaiseen sotatieteelliseen ajatteluun ja sotateoriaan. Ensimmäinen on se, että me puhutaan todellakin länsimaisesta ajattelusta. Että vaikka mäkin puhun jonkin verran vaikka Sun Tzuista, kiinalaisesta ajattelusta, myöhemmin Mao Zedongin ajattelusta, niin kyllähän me viime kädessä puhutaan länsimaisesta ymmärryksestä näiden ajattelijoiden teksteistä. No Sun Tzu tietysti, jos jokainen itse lukee häntä ja vaikka vertaa eri käännöksiä, niin se on hirveätä tulkintaa näissä. Eli jos ei alkuperäiskielellä pysty lukemaan ja ymmärtämään sitä kontekstia, niin siinähän on jo yksi tulkinta välissä. Mitä se tulee toisen kritiikkiin, niin sehän on tietysti tämä maakeskeisyys. No itsekin armeijassa palvelleena nyt jaan varmasti tätä, mutta onhan se myös fakta että sodankäynti, niin sitä on historiallisesti käyty maalla. Ihan sen takia, että me asutaan maalla, siis ihmiset asuu maalla. Ja usein ne sodankäynnin kohteet, niin ne on myös maalla. Mutta myönnettäköön, että Clausewitz niin ei hän kirjoittanut merisodankäynnistä oikeastaan mitään. Ja ilmasodankäynti, niin ei sitä ollut vielä tähän aikaan oikein olemassakaan, eli ei voida edellyttää, että hän olisi tehnyt näin. Mutta sama tämmöinen painotus on olemassa tähän päivään asti, ja varmasti jonkin verran näkyy näilläkin luennoilla. No, mikä on sitten kriittisen ajattelun merkitys? No, sehän on välttämätöntä teorioiden kehittämiselle. Ja taisin mainita normatiivisen ajattelun aikaisemmin, mikä ilmenee esimerkiksi doktriineissa, niin sehän on nimenomaan tällaista ajattelua siitä, että miten asioiden pitäisi olla, ei että miten asiat on. Ja tämähän on todellakin jossain määrin kriittisyyden vastakohta silloin. Sitten on tietysti muita teoksia, mitä käsitellään, ja nämä sitten tulee verkkoon ylös, jotta kiinnostuneet voivat sitten jatkaa sitten omalla ajallaan opiskelua siellä. No, ihan viimeiseksi niin palataan tähän sodan kaksijakoiseen Janus Jumalankin kasvojen ilmaisemaan luonteeseen. Ja meidän siis todellakin pitää ymmärtää sotaa sen takia, että siinä ilmenee ihmisen parhaimpia ja pahimpia puolia. Sota on viime kädessä, niin siinä on keskiössä ihminen. Vähän riippuen niistä sodan analyysitasosta, niin kuka ihminen? No, valtaosa on tietysti siellä taktisella tasolla. Eivät siellä aivan ylhäällä, mistä me kuitenkin puhutaan myös eniten. Tämä Janus-kasvoisuus näkyy myös siinä, että jos me ymmärretään sotaa, niin kyllä me silloin ymmärretään paremmin rauhaakin. Ja ehkä siis toivon optimistisesti, että ymmärtämällä sotaan, niin me myös voidaan oppia arvostamaan rauhaa enemmän. Ja ehkä tämä paitsi nyt nostaa meidän kykyä käydä sotaa, siis sodan ymmärtäminen, niin kyllä mä toivon, että se nostaa myös kynnystä ryhtyä siihen, ainakaan huonoista syistä. Ja niitä huonoja syitä nyt tietysti on maailma valitettavasti pullollaan ja nyt käytävissäkin sodissa. No, me ollaan tällä luennolla keskustellut sotatieteestä ja teoriasta, mutta me ei ole todellakaan vielä puhuttu paljon sotatieteiden siitä ensimmäisestä merkittävästä kysymyksestä ja mitä sota on. Ja tämä on meidän seuraavan luennon aihe. Tämä on ollut Ilmari Kähkön sodan teoria. Tervetuloa mukaan ja kiitos seurastasi.